Jee. Joo, kohta. Mitä juttuja? Mitään ruokaa kaapissa. Sentään jouluasia. Ei siihen ole koristeita. Kai mun täytyy mennä hakemaan niitä. Ei saada lunta, koska lunta oli maassa. Pääsi kauppaan. Hei! Onko täällä vielä joulu? Onhan täällä. Niitä on kyllä aika vähän. Täällä päin. Tässä nämä kaikki koristeemme ovat. Tästä on yhteensä 10 euroa. Sitten vaan koristelemaan kuusta. Koristelun jälkeen. Kuitenkin ainakin koristeltu on. Mulla on ihan onko täällä mitään? Olenhan minä täällä. Onko täällä vielä mitään jouluruokaa jalkoitu? Pahoittelen, mutta jouluruoka taisi jo loppua. Kaikkea muuta tietenkin on. Ai no, hei hei. Hei hei. Kai minullakin on jotain jouluruoksikin sopivaa. Tuolla kotekin on pihvi ja maissi ja omenamehua ja piirtellä. Hei, ja tuolla on päärynöitä, eikö siis appelsiinia? Sain läistä idean. Teen heti alkaa tekemään jouluruokaa. Tätä ei tarvitse. Kaikkea muuta tarvitsee. Tarvitaan tämmöinen. Siinä otetaan maissi ja pihvi ja aina vielä omenoha. Otan nämä sittenkin vielä pois tähän. Laitan ensiksi omenoha. Käypä tämä riittää. Kyllä meni vähän yli pöydän. Mutta kuitenkin. Nyt omenaha on laitettu. Laitan maissi ja pihvi. Ja niitä annetaan hautaa siinä. Laitan rikkosemaustetta. Sitten semmoisia suolaisia, eikö siis tulisia perunaostoja. Noin. Ja vähän sieniä. Täydellistä. Sitten ne täytyy muussata. Valmis. Ei se kyllä vähän kauhean namilta näytä. Kuitenkin.